No niin, se olisi viikko takana ja viikonloppu edessä, jos taas päästy perjantaihasti vaikka vähän koville ottekin. Mites teillä muilla viikkoisuudet, oliko se helppoa vai ottiko koville? Kommenttia vaan tonne alle. Joo, ja tosiaan nyt on hyvä jatkaa siitä, mihin eilen jäätiin, eli olisi makkaraa taas testattavana. Tällä kertaa se olisi sitten HK Maakarit Claudian karivursti. Claudia on pitkä ja maukas berliiniläinen, jonka herkullinen karimaku syntyy korianterista, kurkumasta, juustokuminasta, muskotista ja chilistä. Että tällaista olisi testissä tällä kertaa. Ja tosiaan, mennäänpä tästä pitemmittä puhetta testiin. Sitten tämä saman tien paistettu. Mehukasta ja maukasta. Kari maistuu, mutta saisi maistua kyllä enemmänkin. Hyvä makuinen makkara kuitenkin. Itse asiassa tuo karin tuoksu tuli tältä paketista enemmän kuin niitä makkarassa maistuu. Et tuoksu tuli mun mielestä niin hieman voimakkaammat karin osalta. Mutta ei tämä mitenkään huono ole. Tutkitaanpa sinapin kerran. Sopeutetaan pohjimman lisää vielä. Joo. Voimakas sinappi peittää aika paljon tuon karin maun tuosta. Mutta ei mitenkään huonoa sinappin kanssa. Sinappi sopii. Mitenköhän tämä toimisi curry ketchupin kanssa? Pitäisi varmaan joskus testata. Mutta. Paketti kertoo, että tässä on 88% lihaa ja se olisi taas porsasta ihan kotimaista tämän mukaan. Tässäkin 25 grammaa rasvaa. Tässä huomasin muuten massasta, että siinä on rasvaa. Että se oli paljon rasvaisemman oloinen tuo massa kuin aiempi eilinen makkara. 14 grammaa on proteiinia, eli tosiaan 14 grammaa protskuja, hiilareita. 2,4 grammaa. Hetkinen. Joo, 2,4 grammaa. Joo, ja tosiaan ihan syötävän hyvää on HK-maakari saanut tälläkin kertaa aikaa. Täältä voisin sanoa, että arvasin onko sellainen. Mitähän tällä antaisi? 3,5/5. Ihan syötävän hyvä makkara tämäkin HK-maakareilta. Ja tosiaan, ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Viettäkää viikonloppu. Niin kuin voitte, lupailivat lämmintä, joten kannattaa varmaan niiden nautiskella, jos voi, sillä näitä lämpimiä viikonloppuja ei välttämättä enää kovin montaa tälle vuodelle tule. Tai ei muuta kuin hyvät viikonloput kaikille.